Moi. Siis moikka moi. Mä ajattelin nyt näyttää tässä, että miten te voitte tehdä pelivideoita puhelimella. Eli menkää Play-kauppaan. Hakekaa nyt. Kirjoitetaan Mobitsen. Sitten ottakaa nyt mikä tosta nyt on. Mulla on ainakin toi Mobitsen for Samsung. Sitten ottakaa tästä plugin out v2.0, niin se pitää. Ja kato mitä. Tässä olisi tämmönen screen recorder, niin sekin kyllä varmaan toimis. Mutta toi on nyt paljon parempi tää. Tämä näin. Ja täällä on kaikenlaisia, mutta tää on nyt paras varmasti. Ja. Joo. Ja. Niin, että sitten tässä on Mobitsen Game Screen Recorder. Tää on niinku tää ei oo niinku tää on silleen, että tää ei oo Samsungille. Tän voi kyllä tää on varmaan Androidille. Joo, tää on Androidille. Kyllä. Mut mulla on tää Mobitsen for Samsung. Ja sitten teille ei näy niinku tätä Plug Out V2-sovellusta. Siellä sulla vaan näkyy niinku tässä toi Mobitsen. Ja sitten menet sinne Mobitsenin. Sitten painat tätä Record Screen. Mutta aluksi siinä pitää painaa jotain nappeja. Ja sitten painat vaan tosta Record Screen. Ja sitten näin. Ja sitten tonne tulee sellainen nappula. Tämmönen. Ja sitten painatte tosta 4 kuvasta, mutta siinä on oikeasti semmonen videokamera. Ja sitten painatte siitä ja tosta voitte saada paussille tosta toisesta ja tosta voitte vaan ottaa kuvan. Ja sen saa sitten pois, kun menette tänne ylös. Niin sitten kun tää on sitten sellainen nappi ja sitten siinä on semmonen X. Niin siitä sitten pääset pois siitä. Mutta joo, oli kiva jos katsoitte tämän videon. Moikka!